Joo, tänään olisi testissä Monster Ripper Energy drinkki. Siinä on plus mehua, tässä on paljon mehua, luulisin. Hieno keltainen tuollainen Monster logo. Joo, maistetaan. Joo. Mehukasta, oikein kirpsakka omenaa, hieman sitruunainen ja kirsikkainen jälkikoostumus. Jos näin voisi sanoa. Panttia on 15 senttiä ja periaatteessa voisin antaa tälle jopa 5/4. Anteeksi, nyt minä puhun. Höpön. Arvoisa 4/5 oikein mehukas koostumus. Kiitos.